Eli tämä on minun ensimmäinen videoni näihin eurovaaleihin liittyen, joissa olen ehdokkaana. Ja täytyy sanoa, että minä en ole mielelläni eurovaaliehdokas. Ja se johtuu siitä, että kun me ajattelemme, mikä Euroopan parlamentti on ja mitä nämä EU:n toimielimet ovat, niin niiden tarkoitus on riisua Suomen oma kansallinen parlamentti, Suomen kansa siis, vallasta. Ja ne pyrkivät koko ajan kasvattamaan omaa valtaansa siellä Brysselissä Suomen kansan vallan kustannuksella. Eli vaikka siinä propagandassa EU näyttää aina niitä lempeitä kasvojaan, niin siellä ytimessä, kun me menemme sinne ytimeen, niin kysymyksessä on suomalaiselle kansanvallalle vihamielinen järjestelmä, joka pyrkii purkamaan Suomen kansan sen omasta perustuslaillisesta vallasta, joka sille kuuluu. Ja tämä on se syy, minkä takia minun mielestäni yhdenkään suomalaisen ei tulisi edes pystyä olemaan eurovaaleissa ehdokkaana. Eli meillä pitää olla itsenäinen maa, jossa on oma parlamentti, joka toteuttaa suomalaista kansanvaltaa. Eikä niin, että suomalaista kansanvaltaa puretaan jatkuvasti siirtämällä Suomesta valtaa sinne Brysselin harvainvallalle, joka kontrolloi yhä enemmän ja enemmän meitä suomalaisia. Se syy, miksi olen näissä vaaleissa silti ehdokkaana, on se, että meillä on se karmea tilanne tässä Suomessa tällä hetkellä, että meillä ei ole minkäänlaista, ei minkäänlaista oppositiota sen asian suhteen, että nämä valtapuolueet jatkuvasti purkavat suomalaista kansanvaltaa, tukevat Brysseliä, siirtävät valtaa sinne. Eli käytännössä meidän itsemääräämisoikeutta puretaan jatkuvasti näiden valtapuolueiden toimesta, eikä tälle kehitykselle, joka on äärimmäisen negatiivista Suomen kannalta, ole olemassa edes minkäänlaista oppositiota. Eli me tarvitsemme opposition tälle negatiiviselle kehitykselle. Se on suorastaan kansallinen häpeä, että meillä ei ole yhtäkään sellaista, ei europarlamentti edustajaa, eikä myöskään edustajaa Suomen parlamentissa, joka toimisi oppositiona ja puolustaisi Suomen itsemääräämisoikeutta ja pyrkisi myös samalla siihen, että se suuri määrä Suomesta luovutettua valtaa myös palautetaan tänne Suomeen. Eli meillä ei siis käytännössä ole ainuttakaan itsenäisyys miestä tai naista Suomen parlamentissa eikä europarlamentissa. Ja tämä on se kansallinen häpeä, mikä suomalaisten on korjattava. Tämä EU-juna menee jatkuvasti puksuttaa eteenpäin. Ja me olemme maa, joka ei edes yritä opponoida sitä. Eli suomalaisilla ei ole mitään hävittävää siinä, että te äänestätte sinne ihmisiä, jotka opponoivat tätä kehitystä, koska silloin Suomen kansa näkee, kuinka heikolla pohjalla tämä Euroopan unionin kehittäminen on ja kuinka pahaa jälkeä se Suomessa tekee. Nyt siitä ei puhu kukaan ja suomalaiset ovat antamassa oman kansanvaltansa, oman valtionsa taistelematta pois. Ja nyt minä kehotan, että vähintäänkin suomalaiset kansallismieliset menevät sinne äänestysuurnalle tällä kertaa sillä mielellä, että sinne äänestetään todellakin uusia voimia, jotka puolustavat Suomen itsenäisyyttä. Muuta vaihtoehtoa meillä ei ole.